Ari Tulla, teidän firmanne voitti juuri SLAS 2013 demokilpailun. Onneksi olkoon. Kiitos. Kerropa vähän firmasta. Better Doctor auttaa ihmisiä löytämään oikean lääkärin. Ja me ollaan tällä hetkellä avoinna Jenkeissä ja tarjotaan noin 1 miljoona lääkäriä kuluttajille. Miten arvioit näitä teidän kilpakumppaneita? Oliko kilpailu noin niin kuin kovaa tai oliko tämä taso hyvä? Mä en oikein kuullut noita muiden pitsejä, että oli vähän huonosti kuullut taustalle, mutta kyllä mä ainakin tunnen niitä tyyppejä, puolet niistä, että kyllä ne hyviä tarinoita on ja hyviä firmoja, että tuomarit päättää. Mitä SLASista löytyy tänä vuonna teille? No, mä olin täällä eka kertaa ja halusin vaan ymmärtää, että miten tää on mahdollista, että Suomi on luotu tämmönen mahtava eventti. Mä oon kiertänyt tämmöisiä eventtejä varmaan 10 vuotta ja tää oli mun mielestä ehkä parhaiten järjestetty ja suurin, mitä mä oon nähnyt. Et kauheat propsit tälle Aallon porukalle, joka on tehnyt. Mitä Better Doctor meinaa tehdä jatkossa? Mikä teidän suunnitelma tästä eteenpäin on? No me ollaan rakentanut 2,5 vuotta ja tämmönen palvelu niin kuin meillä on, niin ei ole mikään tämmönen yhden yön tähdenlento. Tässä menee monta vuotta vielä, että saadaan tämä rakennettu tasolle, missä me halutaan olla. Että joka päivä painetaan hommia eteenpäin, yritetään tehdä palvelu paremmin. Kiitoksia. Kiitos.